tänään käymme läpi, minkälainen mun ulkosetti, flektansetti on. Se on Mäkki taas täällä, terve kuin Spanee. Tässä tosiaan on mun flektarisetti, jota mä käytän nykyään metsäpeleissä. Lähetään ylhäältä alas, kuten viimekskin. Ja tää on vähän muuttunut. Viime kerrallahan oli pari vuotta sitten, oli mulla Woodland Camo käytössä. Mulla on se vielä tuolla, mutta mä en käytä sitä. Nykyään mun päf on flektarni. Käydään läpi, mitä mulla on päällä. Yleensä mulla on mun pään päällä, mulla on GoPro vielä. Sen alla mulla on tämmönen Saksarama BVn hattu, tai tämmönen, mikä nyt sitten haluatte kutsuakin. Hatun alla tai päältä löytyy korvasuojat, aktiivikorvasuojat. Ne on Armorin kuulosuojaimet, jota voi yhdistää muun muassa radioon. Tulemme alaspäin. ESS Suppressor sankalasit. Koska minulla on silmälasit, niin löytyy myös nämä itse silmälasit. Tämmöiset vahvuudet näistä. Alla pitäisi löytyä tämmönen naamasuoja, jossa on tämmöiset kankaiset sivut. Ne on itse asiassa paljon mukavemmat kuin ne täysmetalliset. Mutta kankaiset sivut, suosittelen näitä. Suojaa hampaita ovat mukavia, vähän niinku kamoakin, koska se on vihreää. Pääaseena toimii LCT:n G3A3. Tässä on kiinni M4 nimikkeellä menevä tähtäin, red dotti. Mitäs muuta tästä voisi sanoa? Titania. SOS High Torque -moottoria, Retroasin split gearboxi pikajousen vaihdolla, Modifine keramiset laakerit, tuhoutumattomat LCT:n omat rattaat, piippu R-hopattu, eipä muuta. Sitten on tämmönen Grey Shopista hankittu, oliko se 15 euroa jopa maksava kantohihna. Tää on yllättävän mukava, koska mä tykkään, että se on näin leveä, niin se ei satu hirveästi, kun näitä kannattaa. Laitetaan tää sivuun ase, niin katsotaan mitä muuta mulla on päällä. Käsineinä käytetään Impactin Mechanicsin Impact-hanskoja. Nämä ovat erittäin mukavat mulle, mä tykkään näistä. Ja mulla on ollut nämä vanhanmalliset, ne kesti varmaan 7 vuotta mulle. Eli jos hanskaajahan haluatte hyvä, niin kannattaa ostaa Mechanicsin. Näitä muuten saa Milgeristä, että jos kiinnostaa, niin he taitavat olla itse asiassa myös maahantuoja, niin heiltä löytyy vähän kaikenlaista. Nyt päästään kaikkeen kivempaan, eli liiviosioon. Nämä ovat Centauronin liivit, Ares-malliset. Kaikki etupaneelissa ja sivupaneelissa olevat kiinnikkeet ovat myös Centauronia, paitsi selässä. Selästä löytyy Tasmanian Tigerin pääjuomarakko 3-litrainen sekä sivulla oleva 1-litran pullon tasku. 1-litran pullonen tasku on tarkoitettu hopeapullolle, jos minä käytän semmoista. Mennään ylhäältä alas. Pistooli, lippaita, 2 kappaletta, FNX45 tai ihan mitkä vaan, menee itse asiassa aika helposti, koska nämä on tämmöiset kumiset ja periksi antavat. Nämä on helppo ottaa pois, jos ei halua, niin repäisee vaan pois. Hyvin pysyy silti siinä paikoillaan. Päätasku. Päätaskussa löytyy vähän kaikenlaista. Speedloaderia. Ruuvimeisseliä, punaisia raatoliinoja. Ja tärkein tietenkin Mäkiorma. Ja kuten, ei ole montaa jäljellä, mutta tilatkaa, muistakaa tilata 2,5 € kappale. Päätaskussa meillä on kiinni, jonka sisällä ei ole kuin yksi tämmönen monitoimityökalu. Teidän oikealla puolella löytyy pieni tasku. Tää itse asiassa aika tärkeä tasku, vaikka tää nyt ei näytä niin. Batteritasku. Täältä muun muassa löytyy, jos kesken pelin vaikka GoProsta loppuu akku, niin täältä löytyy lisää akkuvirtaa. Ja muitakin pattereita tähtäimiin, kuulokkeisiin ja niin edelleen. Pitää laittaa kiittoa. Laittaa sen avaimen tänne päin, niin sillä ei pääse ulos mitään. Alaspäin 3 lipastaskua. Ne on tuplalipastaskuja, eli tänne menee 2 lipasta per tasku. Hyvin mahtuu Stanaglippaa. M4-lippaat siis mahtuu erittäin hyvin. Nämä on säädettävät. Ja sitten myös mahtuu, ja kyllä G3 tuplana myös mahtuu näihin taskuun. Liivien sisällä mulla on pehmusteet. Haluaisin vähän kovemmat laatat, niin
ne pysyis vähän paremmin myös päällä nämä liivit. Dunkepussi. Tää on vähän ehkä huono paikka. Mä oon miettinyt, että vois vaihtaa tän paikkaa vähän. Tää on medium kokoinen Centauron dumppipussi. Onneksi on toi isompi ja toi on oikein purje. Tärkeä Super Mega Tactical Airsoft Newsin patchi. Toinen yleistasku, missä mä välillä pidän noita hanskoja ja välillä muuta yleistasku. Nyt ollaan käyty läpi liivit. Ja ei tosiaan vielä granaatti. Jousitoiminen granaatti. Tää on enemmänkin rekvisiittaa vaan. Tätä voi käyttää, mutta en oo vielä käyttänyt kertaakaan. Rekvisiittaa. Paitana, taistelupaitana toimii Leo Köhlerin, tai Leo Köhler, mitä sä nyt haluatte sanoa sen, Leo Köhlerin tappelupaita, jolla sen tärkeimmät logot tietenkin kaikilla pitää olla. Niitä ei monta jäljellä, ostakaa. Alaspäin meillä on myös Leo Köhlerin combat pantsit, Lektarnia myöskin. Nää on vähän ehkä liian isot mulle, että on tilaamassa pienemmän malliset. Ehkä Defender 2. En ole ihan varma vielä, miten mä teen, mutta tämmönen olisi mietteillä. Alla te ette näe, mutta mulla on henkselit, tämmönen vyö sekä sisävyö, joka kiinnittyy toisiinsa. Sekä vyössä on kiili vielä henkselit tai olkaimet, jotta housut pysyisivät ylhäällä. Pääasia, miksi mulla on olkaimet myöskin, on, että mulla on holsteri oikealla puolella ja vasemmalla jalassa kiinni, joka pitää ylhäällä tätä settiä. Pistolina toimii VSC:n FNX45 pistooli. FNX:ssä Surfiren lamppu sekä RMR tai mikä nyt lie toi mikro red dotti. Kynex kotelo, kaveri teki, teetti erittäin hyvää maskua, suosittelen. Siinä se taisi ollakin. Jalkineena toimii vielä randomit talvisaappaat. En ole vielä maihereita saanut hankittua. Mutta tämmönen setti. Mitä piditte? Mitä haluaisitte muuttaa mielestäsi? Mitä pitäisi lisätä mun settiin? Eipä muuta. Sun ensi kertaa. Se on moro.